Huomenta kaikille minunkin puolesta. Olen Pia Mäkeläinen ja toimin erityisasiantuntijana sosiaali- ja terveysministeriössä. Ja tulen nyt kertomaan teille tästä LAPEn kokonaishankkeesta. Kerron hankkeen etenemisestä, sisällöistä ja tavoitteista. LAPE eli lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmahan on yksi hallituksen 26 kärkihankkeesta. Tähän on myönnetty 40 miljoonan euron rahoitus vuosille 2016-2018. Ja tällä uudistuksella voidaan lisätä palveluiden oikea-aikaisuutta, vaikuttavuutta ja saada aikaa huomattavia kustannussäästöjä. Joo, kiitos. Marjaana kertoi jo tuossa äsken, että on kyse isosta kokonaisuudesta. Ja sen onnistuminen edellyttää, että me ollaan kaikki mukana tässä viemässä tätä tärkeää asiaa eteenpäin. Ei ole vain kyse sotesta, vaan varhaiskasvatuksesta, koulusta, nuorisotyöstä, vapaa-ajan palveluista, järjestöt, seurakunnat ja yksityiset palveluntuottajat. Ja kaiken tämän keskiössä on lapset, nuoret ja perheet. Marjaana puhui tuossa äsken, että on kaikenlaisia termejä, kun puhutaan LAPE-hankkeesta. Ja tässä puhutaan myös vertikaalisesta ja horisontaalisesta integraatiosta. Vertikaalisella integraatiolla tarkoitetaan sitä, että eri ammattiryhmät ja läheisverkosto kokoontuu löytämään lapsen edunmukaisia ratkaisuja. Ja horisontaalisella integraatiolla tarkoitetaan sitä, että erityisosaaminen liitetään osaksi peruspalveluita. Ja näitä rakenteita tässä tullaan luomaan tämän muutosohjelman myötä. Jo. Marjaana puhui äsken näistä maakunnallisista kehittämiskokonaisuuksista. On siis kyse kahdesta asiasta. On toimintakulttuurin muutos sekä lasten, nuorten ja perheiden palvelujen kehittäminen. Kerron kohta enemmän tästä toimintakulttuurin muutoksesta, mutta teillä on nyt ensimmäinen työpaja tässä matalan kynnyksen palveluiden verkostoinnissa ja erityistason palveluiden verkostointi on, meillä on ollut jo yksi työpaja tähän liittyen. Tässä on olennaista tässä kuviossa se, nämä nuolet, jotka osoittaa sitä, että kaikkien toimijoiden on syytä tehdä yhteistyötä, vuorovaikuttaa ja kehittää yhdessä näitä. Tiedon on syytä liikkua näillä eri tasoilla, jotta saadaan tämä tärkeä ennaltaehkäisevä toiminta vietyä eteenpäin. Ole hyvä. Nyt kerron lyhyesti tästä, miten hanke etenee. Kunnille ja kuntayhtymille voidaan myöntää valtionavustusta enintään 80%, mutta järjestöille, yrityksille ja palveluntuottajille 40-60%. Silloin kun näitä hakemuksia tehdään maakunnissa, tulevissa maakunnissa, niin niissä katsotaan sitä, että ne täyttää 4 kriteeriä. Eli siinä on tämä relevanssikriteeri, mikä tarkoittaa sitä, että hakemuksissa on kirjattuna nämä LAPE-hankkeen tavoitteet ja siinä on valittu yksi tai useampi kehittämiskokonaisuus. Eli tästä toimintakulttuurin muutoksesta, perhekeskustoimintamallista, varhaiskasvatus ja koulu lapsen hyvinvoinnin tukena tai erityis- ja vaativimman tason palveluiden kehittäminen. Eli niistä maakunnat voivat valita yhden tai useamman kehittämiskokonaisuuden ja ne tulee näkyä sitten siinä hakemuksessa relevanssikriteereinä. Alueellisen kattavuuden kriteeri on toinen. Toinen kriteeri, joita hakemukset tulee täyttää, ja tämä tarkoittaa sitä, että kun tulevia maakuntia on 18 kappaletta, niin tarkoituksena on, että näitä valtionavustushakemuksia tulee 18 kappaletta, paitsi siten, että metropolialueella voi tulla 2 hakemusta. Eli metropolialue ja Uudenmaan muut kunnat, niin voi tulla 2 erillistä hakemusta. Näin ollen 19 hakemusta toivotaan, että tulisi kokonaisuutena. Sitten on monitoimijaisuuskriteeri.
mikä tarkoittaa sitä, että läpileikkauksena on kaikki nämä toimijat mukana siinä maakunnallisessa kehittämistyössä. Kunnat, järjestöt, sivistystoimi ja niin edelleen. Osallisuuskriteeri tässä LAPE-hankkeessa on yksi tärkeä näkökulma se, että vahvistetaan lasten, nuorten ja perheiden osallisuutta kehittämistyössä. Ja tässä tulee myös laatia suunnitelma näissä hakemuksissa, että miten tämä osallisuus otetaan huomioon ja miten sitä toteutetaan maakunnallisen kehittämistyön aikana. Hakuaika on aika tiukka. Se on alkanut 1.9. ja päättyy 4. marraskuuta. Päätökset valtionavustuksista tehdään tämän vuoden loppuun mennessä. Kerron nyt aika lyhyesti näistä valtionavustushakemuksiin liittyvistä asioista, mutta te voitte lukea enemmän sitten STM-sivuilla. Te löytyy hakujulistus, missä löytyy tarkempaa tietoa. Muutosagentti. Jokaiseen tulevaan maakuntaan voi palkata yhden muutosagentin, jonka tehtävänä on muodostaa tämmöinen LAPE-yhteistyörakenne koko tämän kärkihankkeen toimikauden ajaksi. Ja tämä on myös edellytys sille, että tämä yhteistyörakenne on luotu, kun tätä muutosagenttirahoitusta haetaan. Palkkaamiselle voidaan myöntää 100% rahoitusta kärkihankkeelta. Ja tavoitteena on, että muutosagentit aloittavat työnsä lokakuussa. Ja toivotaan, että nämä hakemukset tulee tämän vuoden loppuun mennessä joka tapauksessa. Maakunnan kunnat tietenkin sitten päättävät, mikä kunta tai kuntayhtymä toimii muutosagentin työnantajana. Ja tämä on tärkeä asia myös tietää se, että nämä muutosagentit tulee työskentelemään myös keskenään ja viemään yhdessä eteenpäin tätä kehittämistyötä. Ja heitä valmennetaan ja koulutetaan tähän tehtävään. Marjana puhui näistä projektisuunnitelmista. Nythän se nimi on varmaan suunnitelma, eikö olekin? Koska sitä maakunnallista kehittämistyötä ei tehdä ministeriössä eikä THL:ssä. Näitä projektisuunnitelmia on yli 20 ja niiden tekeminen on aloitettu tämän vuoden alussa. Osa näistä on valmistumassa nyt, eli niitä kutsutaan tämmöisiksi ensimmäisen aallon suunnitelmiksi. Ja niitä hyödynnetään nyt tässä työpajaprosessin aikana sekä tulevassa maakunnallisessa kehittämistyössä. Ja sitten on semmoisia suunnitelmia, jotka on vasta alkamassa. Voisin mainita vaikka, että perheväkivallan ehkäisy ja sitten kansainväliset perheoikeudelliset asiat, ne on muun muassa kaksi semmoista suunnitelmaa, jotka on vasta alkamassa ja lähtee liikkeelle tässä niin sanotussa toisessa aallossa. Mutta joka tapauksessa tässä on tarkoitus hyödyntää koko tätä työtä, mitä näiden suunnitelmien tekemisen aikana on tehty. Että se on ollut tärkeää yhteistä kehittämistä jo tämän vuoden alusta asti. Ja joo, tästä ei muuta. Eli maakunnallisissa kehittämiskokonaisuuksissa, tässä on kaksi asiaa, mitä kehitetään, niin kuin sanoin. On toimintakulttuurin muutos sekä palveluiden kehittäminen. Toimintakulttuurin muutososiota vetää Maria-Kaisa Aula. Hän on myös tämän LAPE-hankkeen ohjausryhmän puheenjohtaja. Ja tällä LAPE-hankkeella on myös projektiryhmä, ja molemmat ohjaavat osaltaan tämän hankkeen etenemistä ja siten, että saavutetaan näitä hankkeessa asetettuja tavoitteita. Toimintakulttuurin muutos, sillä vahvistetaan lapsen oikeuksia tietoon perustuvaa toimintakulttuuria päätöksenteossa sekä palveluissa. Ja tässä on kyse lapsiystävällisen hallinnon toimintamallista, päätösten lapsivaikutusten arvioinnista, välineistä lapsilähtöiseen budjetointiin sekä perheystävällisen työpaikan toimintamallista. Lisäksi tässä toimintakulttuurin muutososiossa osallistutaan muiden samaa teemaa kehittävien maakuntien kanssa kansalliseen kehitystyöhön. Näette tuossa, mistä siinä on kyse. Tässä on nyt kuvattu tätä kokonaisuutta, mitä näissä työpajaprosesseissa tehdään. Eli tässä on nämä mallintavat työryhmät. Matalan kynnyksen palveluiden uudistaminen. Teillä on tosiaan ensimmäinen työpajapäivä tänään. Ja sitten on, toisena on tämä erityis- ja vaativimpien palveluiden kehittämiskokonaisuus. Siinä on kolme
työryhmää, tai siinä on useita työryhmiä, mutta yksi niistä on erityispalvelut ja rakenteet. Siinä uudistetaan lasten, nuorten ja perheiden erityispalveluiden järjestämistä, järjestämisen ja tuottamisen rakenteita, ja siinä nimenomaan otetaan huomioon sitten, että miten tämä sote-uudistus, ja pyritään niin kuin saamaan sitä näkymää suhteessa siihen, mitä sote-uudistuksessa tapahtuu. Vaativimmat palvelut ja rakenteet, jotka on tuossa alla, niin se on ryhmä, joka käsittelee kaikkein vaativimman erityisosaamisen kehittämistä. Ja on tarkoitus luoda Suomeen 5 tämmöistä osaamis- ja tukikeskusta, jossa käsitellään moniammatillisesti kaikkein vaativinta erityisosaamista tarvitsevia asioita. Lastensuojelun osiossa on 5 eri teemaa, joita kehitetään. Ensimmäinen on lastensuojelun monitoimijainen toimintamalli, eli se on tämä HACNI-malli, jota tullaan soveltamaan Suomen olosuhteisiin. Toinen on lastensuojelun perhetyö ja perhekuntoutus. Kolmas on lastensuojelun laitoshoito. 4. lastensuojelun perhehoito. Ja 5. on sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan malli. Siinä ensimmäisessä työpajassa, kun kiersin näissä lastensuojelutyöryhmissä, niin toki siinä on paljon ollut järjestäytymistä siinä iltapäivällä ja miettimistä siitä, että miten tätä kehittämistyötä viedään eteenpäin. Ja THL:n sivuilta löytyy muistiot jokaisen näiden työryhmän niin kuin semmoinen tiivistelmä siitä, mitä kaikkea siellä käsiteltiin päiväaikana. Että kehotan teitä menemään myös lukemaan sieltä, että siellä on hyvin tuotu esille, että minkälaisia asioita on käsitelty tähän mennessä. Sitten on tämmöisiä ihan yhteisiä kehittämisteemoja meille kaikille. Siinä on monitoimijainen arviointi, työryhmä 1A, joka laajasti pohtii sitä, että minkälaista tämä monitoimijaisen arvioinnin tulee olla, jotta se on lapsilähtöistä, lapsen etu toteutuu ja lapsen, nuoren ja perheen osallisuus on myös läsnä. Kerroin jo aikaisemmin tästä vertikaalisen ja horisontaalisen integraation työmuodoista. Ja tässä on nyt tärkeää huomioida se, että näiden kaikkien työryhmien ja on niin kuin tarkoitus keskustella keskenään näistä kehittämishaasteista ja luoda semmoinen hyvä yhtenäinen kokonaisuus. Eli tässä on nämä työpajaprosessit toimintakulttuurin osalta, jotka on alkamassa, ja sitten on matalan kynnyksen palveluiden uudistaminen, ja sitten on erityis- ja vaativimman tason palveluiden uudistaminen. Näiden 3 työpajaprosessin avulla päästään semmoiseen hyvään kokonaisuuteen, jolla tuetaan sitten 2017 alussa alkavaa maakunnallista kehittämistyötä. Lisää tietoa LAPesta, eli voitte käydä katsomassa näitä LAPen omia verkkosivuja STM-verkkosivuilla, ja myöskin sitten THL-sivuilla löytyy materiaalia kaikista työpajatyöskentelystä, ja siellä on hakujulistukset ja muutosohjelman hankesuunnitelma ja niin edelleen. Ja sitten on yhteinen LAPE-sähköposti, lape.karkihanke@stm.fi, ja sinne voitte lähettää kysymyksiä, niin pyritään sitten mahdollisimman pian vastaamaan niihin. Ja sitten tämän ihanan tytön Tyllerön myötä haluan kiittää omalta osaltani ja toivottaa teille hyvää työpajapäivää ja oikein hyvää syksyn alkua. Kiitos.